jatkuu. Tänään aiheena olisi sukelluslamput. Sulla on vielä joku dildo tuolla ottaa. Joo. Tää on mun oma vanha pikkulamppu. Eli ajatuksena kalastajan koko valoarsenaalista mulla olisi semmonen näkemys, että olisi maskiin tällainen pieni varavalo, jolla saa hoideltua kaikenlaiset pyssyn lataamiset ja pienet välppäykset. Sitten olisi tämmönen välimallin valo, joka voi olla ranteessa tai sitten juuri tämmöisessä hanskassa kiinni. Ja sillä voi sitten päiväsaikaa esimerkiksi niin siirailla johonkin pieniin koloihin silloin kun ei ole tarvetta millekään isolle lampulle. Ja sitten toki joka poika tarvii yöhommiin tällaisen ison tykin, millä sitten niitä kaloja löytää, millä näkee useamman metrin, millä voi sitten skannailla kaislikkoa tai mitä hiekkakuoppaa sitten harrastaakin. Niin vitu homot. Semmonen juttu vielä, että painavia jöötejähän nää on, että kilon verran voi painovyöstä laskea pois, jos tämä vehje on matkassa. Et ei tule sitten yllätyksiä, kun tekeekin sen syvemmän sukelluksen. Pimeässä on epämiellyttävää tunne, kun ei ole mitään näköpisteitä ja vajoakin vaan syvemmälle. Se kannattaa huomioida, että painaako syntiä. Ei varsinaisesti kelluta. Nytkin mä laitan näitä kaulaa 5 kappaletta lamppuja, niin katsotaan tarviiko painovyötä ollenkaan. Mites nuo valokeilat, tykkäät sä enemmän spottimallisesta vai laajakulmisesta? No se vaihtelee siitä mitä tekee, että laajakulma ei tietenkään osoita kauas, mutta itse ehkä tykkään siitä laajakulmasta sen takia, että se valon itsessä ei tarvitse näyttää kovin kauas, mutta kun sitä heiluttelee sitä laajakulmaa, niin kalojen kyljet kyllä välähtää sieltä kauempaakin. Vaikka se näyttää ihan mustalta, niin jos siellä kalaa on, niin se laajakulmainen niin löytää ne kalat paremmin. Ja tietysti sitten jos jotain tiettyä koloa katsoo ja haluaisi nähdä sinne kolon perälle hyvin syvälle, niin sitten semmoinen pistemäinen valo on hyvä. Ja siitä päästäänkin just siihen, että ehkä itse tykkäisin tällainen, että iso kannuvalo olisi semmoinen laajakulmainen etsintävalo ja sitten sitä koloa varten olisi tämmöinen pienempi lamppu, jolla sitten tiiraillaan sitä yksittäistä kalaa, kun se on jo löytynyt. Kyllä nää sun kolot tietää. Kyllä sillä tiiraa. Se on niinku ihan varma. Tommonen diffuusori, mikä hajottaa valokeilaa. Ja sitten siellä on vielä lisäksi keltainen filtteri, joka sitten ainakin mainospuheiden perusteella pitäisi tämmöisessä sameessa vedessä niin parantaa sitä läpäisyä, että se ei tartu kaiken maailman partikkeleihin. Se valo siinä edessä vaan näyttäisi vähän pitempään.
Ja tämän diffuusorin tehtävä on sitä, että se kapea valokeila ei esimerkiksi videokuvaa polta siihen keskellä semmoista valkoista ylivalottunutta aluetta, vaan hajottaisi sen valokeilan vähän laajemmalle ja tietysti varmaan hukkaa vähän sitä valon näyttöetäisyyttä siinä matkalla. Tuntuu kyllä niin turhalta tää filtteri, että pitää ottaa se pois. Selvästi jo tästä näkee, että tässä on hyvin tämmönen pistemäinen terävä valokeila ja tässä Lex 30 aika laaja. Et jos joku sitä diffuusoria tai sitä keilan hajottajaa kaipaa, niin ehkä tän laukun kanssa semmoista, mutta katsotaan, voi olla, että näyttää pitemmälle sitten. Ja periaatteessa juurikin näin, että käyttötarkoituksen mukaan, että tällä näkee kauas pistemäisiä, ehkä just tämmöisiä pieniä onkaloita tällaisella kätevä skannalla, mutta jos esimerkiksi yökalastusta harrastaa ja haluaa suurelta alalta etsiä niitä kaloja, niin kyllä tämmöinen yleisvalo on semmoinen mukava. Varmaan mukavasti löytää niitä kaloja, mutta mun mielestä ainakin mukava, että se valosalue on hiukkasen isompi kuin semmoinen kämmenen kokoinen piste siellä jossain parin metrin päässä. Kiitos. Maailman paskimmat snorklauspaikat palaa ruutuun.